Ihmepöydän ja valokuvakorttien käyttö ratkaisukeskeisessä terapiassa. Mikä on ihmepöytä? Ihmepöytä on pyörivä, koivusta tehty pöytälevy, joka on halkaisijaltaan 56 senttimetriä ja painoltaan 4,5 kilogrammaa. Ihmepöydässä on asteikko 0–9. Pöydän keskellä on puinen malja, niin sanottu mahdollisuuksien malja, joka edustaa asteikolla numeroa 10. Kannellinen malja on noin 14 senttimetriä korkea ja se on ruuvattavissa irti pöytälevystä esimerkiksi kuljetuksen ajaksi. Pöytälevyyn on upotettu aidoista kivistä tehty spiraalin muotoinen 0–9 asteikko. Pöytä on koristeltu luumunkukilla, nauhoin koristelulla helmillä ja riimukirjaimilla. Pöytä on viimeistelty lakkaamalla. Ihmepöytä tehdään täysin käsityönä, jonka vuoksi maljan materiaali ja pöydän koristelu voivat poiketa jonkin verran esitetyistä valokuvista. Miten ihmepöytää käytetään? Ihmepöytää voidaan käyttää joko yksistään tai yhdessä valokuvakorttien kanssa. Valokuvakortteja on yhteensä 140 kappaletta 2 eri pakassa. Ne voidaan yhdistää loistavasti useisiin ihmepöydän harjoituksiin. Seuraavan ratkaisukeskeisen ihmekysymyksen avulla voit tutustua ihmepöydän ja valokuvakorttien yhteiskäyttöön. Ihmekysymys ohjaa asiakkaan ajattelemaan elämänsä ilman ongelmaansa. Usein kysymys esitetään asiakkaalle silloin, kun halutaan tukea asiakkaan toivon näkökulmaa. Lisäksi ihmekysymyksen avulla houkutellaan asiakas tutkimaan omaa mahdollisimman myönteistä tulevaisuutta. Aseta ihmepöytä asiakkaasi eteen ja levitä valokuvakortit joko ihmepöydän viereen tai tarpeeksi isolle sivupöydälle, jotta kortit olisivat mahdollisimman hyvin näkyvissä. Esitä ihmekysymys asiakkaalle. Eräänä yönä nukkuessasi tapahtuu ihme ja ongelma, joka saisi sinut hakemaan apua, ratkeaa. Mutta koska nukuit, et tiedä, että ihme on jo tapahtunut. Ja kun heräät seuraavana aamuna, mistä tiedät, että ihme on tapahtunut? Mikä on toisin? Pyydä asiakastasi nostamaan 3–8 kappaletta kortteja kuvaamaan hänen ihmeen jälkeistä elämäänsä ja kertomaan, minkälaista elämä on. Anna asiakkaallesi aikaa valintaan, sillä valitessaan kuvia hän järjestää jo ajatuksiaan ihmeelle myönteiseksi. Pyydä asiakastasi kertomaan mahdollisimman tarkasti, mille ihmeen jälkeinen elämä näyttää, mitä asiakas tekee eri tavalla. Laajenna kysymystä asiakkaan sosiaaliseen verkostoon ja tulevaisuuteen. Kuka muu huomaa ihmeen tapahtuneen? Mikä on eri lailla ihmeen jälkeisessä päivässä? Seuraavaksi ihmekysymys voidaan laajentaa ihmepöydän asteikolle. Esitä asiakkaallesi, että pöydän keskellä oleva mahdollisuuksien malja edustaa hänen juuri kuvailemaansa ihmettä. Kysy asiakkaaltasi, missä kohdin hän on asteikolla 0–9 suhteessa pöydän keskellä olevaan hänen elämänsä ihmeeseen. Pyydä asiakasta pyöräyttämään pöydästä hänen valitsemansa numero häntä itseään kohden. Lähes aina asiakkaat pyöräyttävät ainakin numeron 1. Terapeuttina on hyvä muotoilla pienetkin numerot myönteisessä hengessä. Esimerkiksi numero 1 voisi sanoittaa asiakkaalle, hienoa, olet siis ajatellut jo asiaa ja lähtenyt liikkeelle.
Ihme- ja asteikokysymykset voidaan laajentaa edelleen pieniin askeliin. Esimerkiksi, oletkin jo tehnyt useita itseäsi auttavia asioita, ja jos hieman tarkennetaan tilannettasi vielä, niin mikähän olisi pienin mahdollinen askel tai teko, joka veisi sinua edelleen ihmeen suuntaan. Voit myös pyytää asiakastasi nostamaan kortteja sille, mikä auttaisi häntä ottamaan pieniä askelia ihmeen suuntaan. Kortit on hyvä käydä tarkasti läpi, sillä ne auttavat asiakasta näkemään hänellä olevat voimavarat uudella tavalla. Huomioi, että yhdellä tapaamisella voidaan keskittyä usein vain yhteen asiaan. Terapia voidaan aloittaa esimerkiksi ensimmäisessä tapaamisessa ihmekysymyksellä. Seuraavalla tapaamisella kirkastetaan tavoitteita ja keskitytään pieniin askeliin sekä varaudutaan mahdollisiin takapakkeihin. Jatkotapaamisilla tutkitaan esimerkiksi asiakkaan motivaatiota edetä ihmeen suuntaan. Ihmepöytä ja valokuvakortit ovat erityisesti ratkaisukeskeiseen työotteeseen kehitettyjä työvälineitä. Tavoitteena on niitä apuna käyttäen päästä asiakkaan määrittämään riittävän hyvään lopputulokseen.